Tatarista viedä hopeamitali, mutta nyt katseet jo nopeasti, kun vauhdilla täällä mennään tuonne naisten 50 metrin rintaointifinaaliin. Veera Kivirinta on radalla 4 ja hän on parhaalla semifinaaliajalla tuossa keskiradalla ja oli myöskin alkuerien nopein Iida Hulkko radalle 1 myöskin, joten suomalaiset nyt on kyllä, odotukset ovat korkealla. Hänkin alle 31 tuossa semifinaalissa 30-91. Dominika Standera Puolan vitosradalle oli Dohan MM-kisoissa mukana, mutta finaaliin ei silloin ollut asia toisin kuin Kivirinnalla ja Hulkolla. Ja näin sieltä Veera Kivirinta 30-73 tuossa semifinaalissa. Euroopan mestaruuskisojen vitonen 2 vuotta sitten. MM-kisoissa tänä vuonna 7. 29-vuotias kilpailija siinä, ja nyt hän on hakemassa sitä uransa ensimmäistä mitalia ja toivotaan, että se sieltä ainakin tulee, mutta olisiko se jopa se kirkkain mitali. Tämä on suomalaisten huippulaji täällä Iida Hulkko, totta kai tuolta ykkösradalta myöskin varteen otettava tekijä. Hänellä on se hopea kertaalleen jo tuolta Budapestista, joten katsotaan pystyykö hän uusimaan sitten tuon vuoden 2021 tempunsa sillä tavalla, että olisi mitaleilla. Hulkko, Tabore, Nikolova, Kivirinta, Standera, Klintipsa, Rodriguez, Drasiu. Ja yksi altaan mitta on kilpailijoilla edessä. Ja nämä lähdetään Veeralta hyvä startti kyllä tuossa ja sitten pintautuminen ja nyt toivotaan, että kaikki on kunnossa ja siellä ei mitään sähläystä tule. Kivirinta on kyllä tässä alussa todella hyvin ja nyt toivotaan tietysti, että saadaan tuo yläkamera tuolta myöskin näkyviin. Hyvin vetää Standerakin tuossa vieressä, joten siellä on ja Ipsakin on hyvässä vauhdissa tällä hetkellä. Veera siis tuolla nelosradalla ei ole kyllä vielä tässä ykkösenä, mutta puristaako loppujen lopuksi mitali sieltä on kyllä tulossa ilman muuta, mutta tuleeko kaikkein kirkkain? Hopealle jää. Standera on ykkönen 30-55, mutta Veera Kivirinta ottaa uran ensimmäisen mitalinsa 30-65. Hän on hopealla. Iida Hulkko on 6. 30-99. Standera puolalainen ottaa Euroopan mestaruuden. Veera Kivirinnalle uran ensimmäinen arvokisamitali. Se on hopeinen ja Olivia Klintipsa ottaa Ruotsiin pronssia 30-90. Veera erinomainen uinti häneltä ja nyt se tulee se mitali, jota hän on hakenut. 2019, kun oli vaikea kausi, hän ajatteli jo, että hän lopettaisi, mutta ei ole lopettanut eikä ole kannattanut, koska nämä viime vuodet ovat olleet kyllä hienoja ja nyt tulee se ensimmäinen arvokisamitali. Hienoa, että Veera saa kruunun tälle omalle uralleen, ainakin tähän hetkisen kruunun tälle uralleen. Oli Veeralta myös upea uinti, koska tuo 30-65 on ehdottomasti Veeralle hyvä aika ja Veera ui ihan omalla tasollaan, joten todella hyvä uinti Veeralta tähän kohtaan. Ja myös Iidalta todella hyvä uinti, koska tuo oli paras 50 metrin rintauinti näissä kisoissa, mitä hän on uinut ja onnistuu venymään sitä kautta. Niin todella upeat suoritukset molemmilta. Lämpimät onnittelut Veeralle ensimmäisestä aikuisten arvokilpailumitallista. Ja sitten Veera Kivirinta. Sieltä Veera Kivirinta tulee kakkoseen jakkarelle. Me on selvästi hieman liikuttunut myöskin ja miksei olisi. Tätä hän on odottanut. Tämän eteen hän on tehnyt töitä. 2019 me todellakin ajattelin jo, että nyt riittää, mutta kun siirtyi sitten opiskelemaan ja tuntui, että siellä kun Iida Hulkko oli Tatu Tampereen riveissä myöskin viihtyi siellä oikein hyvin ja oli vuosi kerrallaan kertoi, että jatkoi ja kun menestystä sitten viime vuonna tuli todella paljon, niin nyt sitä tulee sitten oikein roppakaupalla MM-kisoissa. Hän oli finaalissa mukana ja nyt tulee sitten Euroopan mestaruushopea.